Moikka! Tänään on 1. tammikuuta 2025. Hyvää uutta vuotta. Minusta sanoo hyvää joulua. Lyhyesti itsestäni ja tästä kanavasta. Tämä kanava on luotu silloin, kun mulla oli TikTok-accounti-tili. Eli mulla oli siinä jotain 200 000 seuraajaa. Ja kun pidin liveä siellä ja TikTokissa, niin mä loin tämän kanavan, jotta voisin julkaista joitakin liveä. Mutta sitten mä lopetin TikTokin nyt, jos nyt on vuosi 2025, niin ehkä sanotaan 8 vuotta sitten lopetin. Ja mä en yleensä julkaise tällä kanavalla mitään, en ole julkaissut, mutta mä huomasin, että kuitenkin tulee ihmisiä jatkuvasti tänne. Ja mä en tiedä, miten te löydätte tämän kanavan, mutta jotenkin varmaan toi metadata jotenkin toimii. Eli kun tässä on kuitenkin jotain liikettä näkyvissä välillä, niin ajattelin ehkä julkaisen tälläkin kanavalla jotain sisältöä. Mulla ei ole TikTokia, mutta jos tänne, hei muuten, tässä on yli 1000 seuraajaa, ehkä voisin pitää jo liveä täällä suomeksi. Mulla on toinen kanava, On TV-kanava, eli Oikeanainen TV. Mä muokkasin On TV:ksi. Ja se on mun pääkanava. Mutta se on enkuuksi ja tässä mä ajattelin pitää suomeksi. Niin, mä en tiedä. Samanaikaisesti niin monta kanavaa ylläpitää on vähän haastetta kyllä, mutta silloin tällöin yritän julkaista tälläkin kanavaa. Mun täytyy tarkistaa, jos tässä on mahdollista pitää liveä, niin voisin pitää suomeksi liveä täällä. Niin ainakin laitakaa nyt tykkäyksiä, kommentteja ja sitten subscribe. Mitä se oikein? Tilaa kanavani. Niin katsotaan. Sitten se kehittyy johonkin. Ainakin pääsen pitämään liveä täällä. Näin. Eli Olga Paulinen olen edelleen ja pidän suomeksi. Ja tämän kanavan ja mulla on toinen kanava, Olga Paulinen. Muut tilit jossain sosiaalisessa mediassa. Mun nimellä on vain Instagramissa ja Facebookissa. Ja tämä tässä YouTubessa Olga Paulisen nimellä ja Telegramissa, mutta Snapshot vai joku, mä en tiedä kaikki muut, niin siinä ei ole mun tiliä ollenkaan. Jos joku kirjoittaa mun nimellä, niin se on feikki accountti, voitte blokata ja niin. Tiedoksi vaan, olkaa varovaisia. Eli näin, jatketaan. Muistakaa laittaa tykkäyksiä ja tilatkaa kanavani, niin pidetään ehkä liveä täälläkin. Sitten jatketaan. TikTokiin mä voisin palata vain, jos siinä on muita vaihtoehtoja kuin PayPal, että voisin nostaa omat rahat sieltä muutoin kuin PayPalin kautta. Mä en luota PayPaliin, ne huijaa ihmisiä, ne varastavat ihan
varastavat multa rahaa ja eivät vastaa mun sähköposteihin ja koko juttu. Forget it. Unohtakaa. Eli laitakaa tykkäykseen tällä kanavalla ja katsotaan, ylläpidetäänkö tätä. Teistä se riippuu. Niin.